Tervetuloa ja nyt tulisi pieni tutoriaalin tynkänen. No, ensimmäiseksi menikää sellaiseen paikkaan kuin 9 Minecraft. Se on mun tällainen, tai helpoin mun mielestä ladata. Mutta jos ette käy täällä, niin älkää ensimmäiseksi painakaa Minecraft 1.5.1. Siis aina tietenkin katsotte mikä versio teillä itsellä on, niin se pitää katsoa 1.5.1 ja 1.5. Otetaan tää on nyt, vaikka tää ei ole mikään kovin ihmeellinen. No on tää aika ihmeellinen. No. Mie aina lataan Mediafiresta. Täällä on HTTP-linkki tuolla alhaalla. Sitten painatte Davland. Se menee alas. Painatte oikeata napainta näytä kansiossa. Voitte avata jo Minecraftin. Sitten asetukset, tekstuuripaketit, avaa tekstuurikansio. Tämä on todella helppoa. Täällä pitäisi olla tämä Crosscraft. Te vain siirrätte Crosscraftin tänne näin. Se on siinä. Sitten vain Crosscrafti pitäisi olla täällä. Siinä se on. Kokeillaanpa. Tällaista, näin helppoa se on. Tää ei näytä kovin paljon erilaiselta, mutta tukat on vähän erilaisia ja tällainen. Vesi ei ole niinkään, mutta kyllä tämä onnistuu. Tämä ei vaan ollut mikään ihmeellinen tekstuuripakki. Hiekkakin on muuttunut, kattokaa. Ja se olisi moro ensi kertaan. Oho.